Erittäin hyvää alkuviikkoa kaikille. Se olisi Joni Tuomo tässä, moro, pitkästä aikaa. Tosiaan en ole videoita enkä striimejä ole pitkään aikaan tehnyt, eikä ollut siis motivaatiotakaan eikä haluakaan. Et on halunnut niinku pitää ihan täysin taukoa kaikesta ja miettiä oikeastaan, että haluanko mä tehdä näitä, että kiinnostaako vai ei, mutta nyt tässä viimeisten viikkojen aikana, kun pari kaveriakin on aloittanut tekemään striimejä ja sun muita, ja nyt on uusi NR totta kai ollut tulilla jo ja sun muuta, niin en tiedä, että vielä antaisin chanssia. On tullut semmonen fiilis ja halu. Että tää saattaisi ollakin taas kerran mielekästä ja tälleen, että nyt ainakin ihan fiilispohjalta mennään, että en tiedä yhtään, että kuinka kauan innostus jatkuu ja minkä verran tulee videoita ja striimejä jatkossa, mutta pyrin nyt ahkerasti niin kuin tekee videoita ja sun muuta, että aloittaa taas ihan nollista. Mutta mitäs teille ihmisille kuuluu? Laittakaa kommentteihin. Ja ylipäätään se, että mitä te olette tykänneet tästä uudesta NRistä, että laittakaa plussat ja miinukset ja sana on vapaa. Tosiaan tää nyt on todella outo ajankohta odottaa videoita, kun NR nyt on ollut tulilla sen 1,5 viikkoa. Mitä se on ollut? Mutta niin kuin meikän ensituntuma tähän, kun on tullut aika paljonkin itse asiassa, yli 100 peliä tullut vissiin jo pelattua, niin tykkään kyllä todella paljon. Pelimoottori on niin kuin hidas, tää on paljon aidompaa ja jotenkin tää sopii niin kuin itselle, että tykkään tosi paljon kyllä. Ja totta kai miinukset on ainakin sen, mitä huomannut, että samat jutut mitä vanhoissakin NR:issä niin menee edelleen, poikittaa syötöt, one-timerit sun muuta, mutta kyllä tää niinku parempaan suuntaan on mennyt. Et toivotaan nyt, että tulevat patchit ei niinku pilaa tätä peliä millään lailla. Mutta joo, tosiaan tää ajankohta on outo ja huono, mutta mä voin vähän esitellä niinku joukkuetta ja vähän, että missä mennään ja puhua tässä samalla niinku NS, mitä niin kuin, minkälaista kanavaa tai niin kuin minkälaista kontenttia kanavalle tulee. Mutta aloitetaan ihan ekasta HUT-mestarien kaus ykkösestä. Eli tosiaan tuon maanantai, kun mä tätä bälpätystä teille äänitän, niin tsemppi on päättymässä. Eli 12.8 meni. Ei kovin hyvä. Et paljon parempaa lähi hakee. Mutta tuohon on tyytyväinen, että oman tason nähden ihan ok. Että tuosta olisi voinut kääntää se vaikka 14 kuuteenkin. Mutta eipä sillä jäänyt jossiteltavaa, hidas alku. Ja pelasin kyllä omasta mielestäni ihan hyvin, että monessa pelissä mukana ja sitten tietyt pelit kääntyi aina vastustajalle, että muutamassa pelissä johdin 3-4 maalilla, mutta töpeksin sitten itse. Mutta tosiaan ihan ok startti. Rivalssin puolella ollaan nelosessa. Käytiin ja oltiin kolmosessa, mutta nyt on taas tiputtu nelosen puolelle. Oli tossa ihan jäätävä voittoputki, oli ollut voitiin joku 15 peliä. Sitten tuli tappioita, voittoja. Sitten oli pitkä tappioputkikin jossain vaiheessa, sitten oli taas joku pitkä voittoputki. Ja on seilattu tuossa kolmosen ja nelosen välissä, että on ollut vähän tuuliviiri meininkiä. Niin, sitten tosiaan meikän joukkue. Mä nyt tosiaan kun mä oon 35 euroa tähän alussa laitoin rahaa ja sitten toki ne 1400 pointsia mitä oli silloin, niin on tullut availtu ja on pystynyt jo ikonisetteekin tekemään, kun mä oon tosiaan säästänyt kultapelaajia. Mä oon ihan hirveästi settejä tehnyt. No jonkun verran tietenkin, mutta en niin paljon mitä olisi voinut. Mutta tosiaan meikän eka kenttä. Lafleuri, Laina Bergi, ja Teräväinen, erittäin hyvä ketju. Tykkään varsinkin tää Lafleur ihan hullu. Ja Bergeroni. Kakkosessa Gardner, Larkin, Ehlers. Todella hyvä, todella nopea ketju. Ja varsinkin täytyy sanoa, että Dylan Larkini. Niin kuin näillä nopeuksilla, kiihtyvyyksillä. Aloitukset toki 83, mutta aivan niin kuin huikea lappu. Samoin tää Mike Gardneri. Ihan älytön seppä. Kolmosessa Sebu Aho, Marcel Dion, Ovechkini. Ovechkin on nostettiin ihan peli alussa. Dionnekin tehtiin. Tosi täältä lähdettiin silloin hakemaan selänteen Teemua. Tuossa muutama päivä sitten, mutta ei saatu.
Mut erittäin hyvät pelimiehet ja neloseen palatti Giroud Barsal toimii. Puolustuksessa myös pakoista saatu Eepi, Laina Miro, Ekman Larsson, Makari, Carlson ja Krug. Erittäin hyvät pakit, tykkään. Maalissa Hellebykki ja Grubauer. Ajaa asiansa ihan jees. Sitten tässä on meidän joukkueen rekordi 90-28-5. Jonkun verran tullut tässä viime aikoina myös Quad Battleja pelattua, eli siitä tietenkin voi miinustaa joku kymmenkunta peliä. Eli meidän rekordi olisi varmaan joku 80-28. Niin kuin oikeasti, jos miettii niin kuin online. Ja toki nämä statsit nyt ei mene ihan yksi yhteen. Täällä on tosiaan niitä Squad Battle-pelejäkin muutamia. Mutta tosiaan näistäkin niin voi sen verran sanoa, että ei nyt radikaalisti, mutta niin kuin sanoi Larkki, no aivan hullu ollut meikällä. Yli piste per peli, samoin Ihlers, Teräväinen. Nämä on ollut niin kuin alusta saakka. Gardnerikin on ollut jo pitkään mukana, yli piste per peli. Tää Laina Bergi. Giroudikin muistaakseni aika alussa. Lafleuri. Ihan jepa. Maalivahit on kyllä. Meikän vahvuus on, mä osaan niinku puolustaa ihan hyvin tässä pelissä, että semi vähän päästä maaleja. Mutta taas myös se ongelma on se, että mä en myöskään tee ihan hirveästi maaleja, että perus meikän peli on joku 4-3 meikälle, 5-3. Ja sitten saatan hävitä toistepäin. Ja sun muuta. Mutta mitähän vielä? Niin, no tossa on toi. Tää uusi eventti on alkanut, varmaan tiedättekin. Tosta eventistä, että siitä ei sen enempää. Siitä ei sen enempää. Tosiaan, mitä te haluatte, niinku, minkälaisia videoita te haluatte, että olisiko niinku tilaajaa vastaan NR-reitä? Totta kai mä aion tehdä pakkoja, availuvideoita, gameplay-videoita, varmaan seuratilasta, jos teitä kiinnostaa ESHL. Et niinku sana on ihan vapaa. Et mä nyt ite ajattelin just näitä kuvailla. Totta kai striimaillakin ihan Two Champia, Rivalsia ihan maa ja taivaan väliltä. Et saa ehdottaa kommenteissa. Sitten mä voin, mitähän meikän, mä voin näyttää, en mä tonne mene. Mä voin näyttää, mitä kaikkea on tullut päkkäiltyä. Mä itekään muista, mutta no ainakin Kucherov Sveshnikovi on tullut pakoista. Sitten tosiaan Normi Eepiä, Patrick Kane ja Kodro. Tää Carlson, niin tää on varmaan meikän parhain nosto. Sitten on Kultakolle. Sitten mennään tänne. Niin, meikä on tosiaan yhden ikoninkin päkännyt, mutta se on Frank Mahlovic, yksi peli huonoimmista. Mutta tosiaan on eka ikoninkin päkätty. On päkätty Stammeri, Rotta, Marchandia, Hedmania. On tullut päkeistä. Sitten tosiaan Riley. Rileykin on päkätty. Mitäs muuta? Tavaresi, Tarasenko on päkeistä, Marneri. Et meikällä on niinku oikeesti ollu niinku tosi hyvä niinku backlog. Sit tosi näitä on myynyt jonkun verran. Toinen Johnny Hockey. Niin sit Normi Berger on jo nosteltu paketeista. Onkohan muuta? Filippi. Kultakolle on nosteltu. Ja sitten muutamia tradeable ikonikolle ja et ihan niinku ok backlogki. Sitten tosiaan Untradena on just Eepi, Carlsonit, Ovechkinit, mitkä näytinkin. Ja sen sellaista. Mut eipä tässä sen enempää. Minä kiitän ja kuittaan. Toivottavasti jaksatte kuunnella höpöty, tai jaksatte kuunnella, kun meikä lätisee jotain ja on täällä ihan lukossa, kun ei tiedä yhtään mitä puhua ja mistä puhua ja mutta laittakaa ihmeessä rakentavaa palautetta ja tosiaan kommentteja, että minkälaista videoustia te haluatte nähdä. Ja tosiaan striimejä varmasti on tulossa jossain vaiheessa, videoita ja sun muuta, mutta sana on vapaa. Ei muuta kuin kommentoimaan ja tykkäämään. Hehe. Ei vaan. Niilon sanoo, näihin kuvia tunnelmiin. Se olisi moro.